Kokki tuntee elintarvikkeet ja raaka-aineet sekä osaa niiden käsittelyn. Hän valmistaa maukasta, ravitsevaa ja terveellistä ruokaa ja osaa ottaa huomioon myös erityisruokavalioasiakkaat. Kokki osaa laittaa ruoan esille joko suurelle joukolle tai annoskohtaisesti. Työpaikkoja ovat muun muassa ravintolat, henkilöstöravintolat, suurkeittiöt sekä juhla- ja pitopalveluyritykset. Ravintolan keittiössä työskentely on kiireistä ja edellyttää hyvää fyysistä ja henkistä kuntoa sekä ripeyttä ja hyvää organisointikykyä. Työ on pääasiassa vuorotyötä, töissä ollaan myös iltaisin ja viikonloppuisin. Henkilöstöravintolassa kokki valmistaa henkilöstölle aterioita päivittäiseen ruokailuun sekä huolehtii vierastarjoilusta. Suurkeittiöissä, kuten sairaaloiden, päiväkotien ja koulujen keittiöissä, kokit valmistavat ruokaa isoja määriä. Juhla- ja pitopalveluyrityksissä järjestetään perhejuhlia ja muita tilaisuuksia. Juhla- ja pitopalveluyrityksissä työ painottuu iltoihin ja viikonloppuihin. Pohjois-Karjalan ammattipisto Joensuun palveluissa kokin opintoihin sisältyy ruoan valmistusta ja leivontaa opetuskeittiössä ja ravintola Kiesassa. Asiakaspalvelua harjoittelit ravintola Kiesassa sekä kahvila Sainossa. Koulutukseen sisältyy työssä oppimista kotimaassa tai ulkomailla. Terveydellisiä rajoitteita ovat allergiat sekä tuki- ja liikuntaelinsairaudet. Kohti vastuullisia valintoja. Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palvelut. Oppijoita ja työelämää varten.